Neljäs lähtö aloittaa Toto 6 vitosen ryhmä lämmöversille 2100 metriä pois numero 8 Golda History. Lopp 4 Toto 65 spelet se första avdelning stryke numero 8 Golda History. Lähtöt on liikkeellä starttiin matkaa runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään vauhdilla liikkeelle 4 Anna Lady ja se hakee kärkipaikan, kun mennään ensimmäiseen karteeseen 1 West Coast Pirates'n kantaan. 3 Drancy tulee toista rataa ensimmäisenä, 9 X-Man Kempeth juoksee kolmannessa sisällä. Sitten sisärataa neljäntenä 2 Shellador, viidentenä 10 Weekend Spine, kuudentena 8 Korjon 6 Control Brewline ja porukan hännillä rintarinnana 7 Hampta Rais ja 5 Amazing Cox. 4 An Lady jatkaa kärkipaikalla puolittain rinnalla suosikki 3 Drancy ja avauspuolikas kärki kaksikolle aikaan 12,5. Neljännessä lähdössä 65 avauksessa on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. Toisessa parissa 1 West Coast Pirate ja 2 Shellador. Shellador 2 suosikki, 10 Weekend Spine 3 ulkona, 3 sisällä 9 X-Man Kempe. Neljäntenä toista rataa pitkin kolmas suosikki 6 Control Brewline, 4 sisällä 7 Hamptar Oasi ja viidennessä eli viimeisessä ulkona 5 Amazing Cox. Ollaan kartumassa etusuoralle ja koko matkan on johtanut numero 4 An Lady, toista rataa taivaltanut 3 Drancy. Sitä seuraa toisessa ulkona 2 Shellador ja kärki 2,3 metriä aikaa 14.016 toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 1 West Coast Pirate seuraa johtavaa, kolmas pari on 9 X-Man Kempe, 10 Weekend Spine, 4 pari 7 Hampton Rush ja 6 Control Brulan. Ja tätä seuraa viimeisessä ulkona 5 Amazing Cox. Tallikarteesta on 800 metriä matkaa maaliin ja vauhti alkaa jälleen kiihtyä. 4 An Lady saa painetta numerolta 3 Drancy. 1 West Coast Pirate seuraa johtava 2 Shellador on toisessa ulkona. 10 Weekend Spine 3 ulkona, 9 X-Man Kemp 3 sisällä. 6 Control Brulain 4 ulkona ja viimeistä kertaa mennään takasuoraan. Kärki 2 kolle. Kolmas puolikas aikaan 15,0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja pari onnosta kirjaa ei ole vielä aloitettu, sillä kärjessäkin vauhti on hyvä. Ja kärjessä jatkaa 4 An Lady. Sen rinnalla on 3 Drancy. 1 West Coast Pirate johtavan takana vailla kiritila. 2 Shellador vaani vielä toisessa ulkona. 3 ulkona 10 Weekend Spine. Nyt 2 Shellador kolmannelle kiriin, kun on 250 metriä matkaa maaliin. Kärjessäkin lisää vauhtia 4 An Lady. Olisi yllättää tuota 6-5 peliin. 1 West Coast Pirate yllättäjä myöskin. 3 Drancy ei pysy kärkikaksikon tahdissa. Ulkoa tulee 2 Shellador. 4 An Lady on johtanut jo koko matkan. 2 Shellador tulee vauhdilla. Imee etumatkaa kiinni. 4 An Lady vastaa. 2 Shellador tulee rinnalle. Ja tiukkaa numeroiden 4 ja 2 välillä. Viimeiset 500 metriä. 12.5. Sista Femunrameettäällä 12.5. Seuraavan lähdön viisi esittelyyn 5 minuuttia. Femminuuttaer Tilde Villering Lopfem. Lähdön 4 voittajaksi vahvistetaan numero 2 Shellador. 14.0 voittotulos. Ja tässä voittajan haastattelua odotellessa otetaan pikaisesti tulokset lähdöstä 3. Niitä ei ole vielä ehditty lukea. Lähdössä 3 siis, voittaja 6 Reading Girl 16.2. Toinen 9 Arctic Mystery 16.3. Kolmas
1. Thomas von Benz 16.8. 4. 5. Raw Jack 17.0. 5. 7. Ina Star 17.5. 6. 10. Sunrise Fighter 17.6. 7. 11. Livy Internet 18.0. Ja 8. 12. Ritu Girl Eden 18.0. Pitkästä laukasta hylättiin numerot 2 Purgatorio ja 8. Stone Capes Maya. Esittelyyn 3 minuuttia. Defileering om 3 minuuter. Ei ollut hullumpi juoksu, minkä Ari Moilanen tarjosi Jolladorille. Miten sait oikein luovittua tuollaisen unelmajuoksu? No ensinhän mä ajoin tuonne neljänteen sisälle, kun näytti, että Hannu-Pekka ilman muuta pääsee keulaan, mutta ettei niin, ei sitten käynytkään. Niin kattelin vähän aikaa sinne ja näin, että se ei pääse sinne, niin mä sitten pääsin nostaa sinne Hannu-Pekan taakse. Ja ihan tuonne kurviin loppuun asti sitten selässä, että juoksuhan nyt meni niin hyvin kuin se voi mennä. Mitä tykkäsit matkavauhdista? No se sopii ihan hyvin meille. Että ihan hyvä vauhtia pidettiin siihen nähden. Kuitenkin aika tiukka tuli tuosta loppukamppailusta. Mitkä olivat tunnelmasi siinä viimeisellä satasella? No tuntui jo, että päästiin tuossa 50 ennen maalia ohi, mutta että tiukkaahan se oli, että toi pikkusen sai Iikka nykästyy ero tulla viimeisessä kurvissa, että sitten onneksi saatiin vieläkin. Kerro vielä loppuun, kuinka paljon hevonen oli mennyt eteenpäin tuosta edellisestä startistaan, jossa se palasi tauolta? No kyllä se oli mennyt monta kymmentä metriä, että sielläkin saatiin hyvä juoksu, mutta että hevonen sitten vaan tuli tasaisesti siellä. Että kyllä se talvitauko näkyy siinä ilman muuta, mutta ei se nyt eka starttia ole tarkoitus ollakaan parhaimmillaan vielä. Niin ja toisesta tuli voitto, niin ei auta valittaa, onnitellut. Kiitos paljon. Esittelyyn 2 minuuttia, defileering om 2 minuuter. Seremonia paikalla esittäytyy lähdön 4 voittaja numero 2 Jolladore. Mari Tarvainen on Jolladoren kasvattaja. Esa Pehkonen ja Ari Nurunen Lopelta omistavat. Reetta Ebe valmentaa ja Ari Moilanen oli ohjaksissa. 14-0 oli voittotulos. Lämpimät onnittelut. Ja voittajaa onnittelemassa ISS-palveluiden edustajia. Esittelyyn 1 minuutti, defileering om.